No niin, nyt mulla on tällainen pieni pyöräkeikka tullut tehtyä. Tolla pääsi ihan hyvin täällä. Täällä on yllättävän hyvin noita pyöräteitä. Ja mulla on tällainen pikku ongelma, että tuli pakattua liian vähän boksereita messiin. Mä tarviin kalsareita lisää. Ja Walmartista ei löytynyt. Siellä ei ollut jostain sellaista kokoja. Ja mä tulin tähän lähimaastolle. Täällä on joku tällainen ihme. Tää on yksi näistä kaupoista, missä saa vähän basicimpää vaatetusta halvalla. Ja sitten tuossa vieressä itse asiassa on Ralphsi ruokakauppa, niin mä saan niinku kaksi juttua tehtyä samalla iskulla. Joopa joo. Tuli ainakin ostettu kalsareita ja ehkä vähän jotain muutakin siinä samalla, muutama huppari. Hemmetin edullinen liike, tuolla on niinku merkkikamoja, niin tavallaan niinku vähän poisto räkeissä ja tolleen noin. Niin tuli taas vähän innostuttua tästä shoppailusta, mutta nyt ei ole ainakaan puutetta treenivällyistä. Sitten seuraavana varmaan käväsen vielä tossa, hetkinen, Ralphsissa tuolla noin, niin ruokakaupassa sitten takaisin himaan. No niin, nyt on sitten kalsareita. Eli noita tarttu mukaan, mutta sitten tarttu kyllä vähän kaikkea muutakin. Eli sieltä lähti vähän hupparin tynkää ja tuollaisia pitkähihaisia paitoja, jotain Nikein housuja ja uuan sukkia ja uuan pitkähihaista paitaa ja jotain teknistä paitaa sun muuta. Eli tällainen perus shoppailuflippaus, kun halvalla saa. Tää on mulla vähän tyypillinen jenkeissä, että pitää aina täydentää jo entuudestaan ylitäysiä treenivällyvarastoja ja tietysti sitten hupparikokoelmaa. Yeah. Okay, you got a little piece of red fuzz on your chin. Do I? Yeah. Yeah, it's probably from my shitty shirt. Yeah, you got it. Yeah. No, now it's really hanging. Yeah, you got it. You got it. Dude, that's actually better. It'll look funnier. Yeah, I think we're rolling here. Okay. Actually, we're not. Good thing that. No, we are. Okay. So, my first leg day at Venice. And I just happened to bump into Dave Hughes. Super heavy, right? Not anymore. Not anymore, but back in the day, this guy was a top borderline national. I was always borderline. I was never super big, but... No, but you... I remember this guy's pictures from the magazines and like the... It must have been 90s and 2000s. Back in the early 90s. Yeah, 2000s. So really the toughest era of a competition, really. Yeah, it was a lot different back then. You know, the new era now. A lot of tough guys out there now too. It's, it's a whole new beast. So I'm glad to be retired and just taking it easy. Yeah, but we actually ended up doing some leg presses back to back. So we had a good time. Yeah. Good meeting you, man. Yeah, pleasure meeting this guy. He trains hard and he's full of shit. I know you guys. Yeah. Thanks, take man. It easy. You got it. Yeah. Cheers. Joopa joo, tuli vähän pidempi jalkasessio sitten, kun innostuttiin tuon Hughesin kanssa vähän vääntää jalkoja. Eli sillä nyt on vaan kerran viikossa jalat, niin se oli silleen, että joo, tehdään vähän lisää tota ja tätä tolleen noin, niin totta helvetistä, on ihan tosi hieno. Mä oon kuitenkin tonkin häiskä jotain kuvia jostain kisoista jo 90-luvulla kattonut, että onpas kovan näköinen. Ikinä se ei sitä korttia saanut silloin, mutta paljon kovempi kuin moni nykyajan näistä kärkibodareista. Ja katsottiin vähän, että saatetaan jotain muitakin treenejä vetää. Ei siinä mitään niin kuin kuvamatskua tullut oikein niistä sarjoista otettua, koska vedettiin vaan vuorotellen niitä sarjoja. Mutta tosi jees silleen, että ihan sattumalta vaan päädyttiin siinä tekemään niitä jalkoja sitten. Ja kun molemmilla on vähän jotain prakaa jossain, mulla polvissa ja sillä lonkassa, niin sille jouduttiin molemmat koko ajan varmaan silleen, no niin, lisätään yksi levy ja tälleen näin. Hemmetin mukavaa. Nyt on jo vähän pimeä ja viileä, niin täytyy pyöräillä takaisin tuonne kämpille ehkä vähän syödä. Yritettiin itse asiassa seuraavallekin päivälle sopii Hughesin kanssa selkätreeni, mutta siinä ei vaan onnistunut aikataulut yhteen, niin mä vedin sitten ihan omillani ton lyhyempien sarjojen selkätreeniä, ja sen mä aloitin tietysti tuolla mun suosikki Hammerin soutukoneella, eli tossa mä pystyn seisten tekemään aika hyvin, tällä kertaa myötäotteella, että se osuisi vähän kokonaisvaltaisemmin latseihin ja keskiselkään. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mä lopetin sarjan. Miksi? Se on suoraan lyhyt. Ei ollut failure. Ei niin.
Mitä helvettiä? Anna nyt se vitun kamera takaa. Mitä helvettiä? Mä tommoista haluu kuvata. Tokana liikkeenä ihan alatalja soutua. Ja mä oon tykännyt tuolla Venisen Goatsilla vetää varsinkin nää suorien lyhyempien sarjojen treenit. Kasi nousuina ja sitten päätyy siinä johonkin suhteellisen tiukkaan painoon, millä ei nyt ehkä ihan välttämättä se ihan pailureen verran, mutta lähelle. Tää alatalja on erittäin näppärä. Nää jotain vanhoja, olikohan ikarianeja vai prekoreja. Sitten kolmantena selkäliikkeenä niin ulkoilmaan vetelemään leukoja, mutta tää vähän tälleen old school tyylillä, eli V-kahva käteen ja sitten puolelta toiselle, kun toi tanko on noin päin. Tossa olisi itse asiassa pystynyt myös menemään tavallaan toisinpäin, että pää ei olisi osunut tonne tankoon ilman tota vuorottelua, mutta tällä tavalla saa aina sille toiselle puolelle vähän voimakkaamman supistuksen. Sitten jatkettiin lyhyillä sarjoilla myös muita vetäviä, eli tässä takaolkapäällä, niin tää on hemmetin hyvä tää tuettu takaolkapääsoutu käsipainoilla. Eli tossa vaan tollaseen loivaan vinopenkkiin pitää viritellä silleen, että siinä saa kuitenkin kohtuullisen venytyksen aikaan alhaalla. Ja sitten vetää kyynärpäitä leveelle, niin se osuu aika hyvin, joo toki myös yläselkää, mutta toi on sellainen turvallinen mun mielestä liike vetää lyhyttäkin sarjaa myös takaolkapäälle, toisin kuin ehkä jotkut takaolkapäälle eristävämmät liikkeet, missä se alkaa sitten rassaamaan ehkä niveliä. Siinä oli hauiksetkin välissä ja nyt tää oli pakko kuvata. Tuolta löytyy HC-forkkukone. Eli tää on Hammer Strengthin tollanen forkkupuristuskone, mutta ei kannata nauraa, koska toi on oikeesti aika pätevä. Eli siinä saa hyvin noit flexoreita, sisäforkkuja puristeltua ja voi kuormittaa aika isoillakin romuilla, jos voimaa löytyy. Mulla ei löydy, joten on pienet romut, mutta silti sain forkut aika tuleen tolla noin. Ja tosi yksinkertainen, mutta hyvän tuntunen liike. Seuraavana päivänä oli sitten sellainen keissi, että oltiin sovittu alustavasti, että voitaisiin yrittää olkapäitä Hughesin kanssa, mutta mä ehdin siinä alla ottaa silleen, että mä sain työntävien lihasten treenin, niin vähän rintaa, pari liikettä, tää oli niistä jälkimmäinen, eli mä aloitin käsipainon vinopenkillä vuorotellen ja sitten tässä mä menin tollaiseen yhteen tiukkaan kutoseen. Sitten noiden mun oman parin rintaliikkeen jälkeen, niin toi Hughesikin saapui paikoille. So I'm here, hitting some shoulders with Dave Hughes, getting huge with Hughes. Still got the arm, man. Yeah. So we're going to the full stack in the shoulder press. So let's full see what. Staff. Yeah, let's see what we're gonna get. All right. Let's see what you got. Oh yeah. Making it look easy. Oh, it's easy. Nice. I know, right there. How'd that feel? Easy? Not easy, but it was good. Now it's your turn, man. Alright. Jonkin aikaa touhuttu jo olkapäitä. Alkaa varmaan olla loppupuoliskolla tässä nää. Pysty soutui vielä duunalla. Tässä on tehty jo takaolkapäälle kaksi liikettä ja kaksi pystypunnerusta ja yksi sivuolkapääkone ja nyt pystysoutuja. Tuo Hughes jaksaa vääntää, niin meitsi vääntää messissä. Yep. Some upright rows. Yep. There we go. Oh yeah. Good set, man. I'll get probably like 10 reps or something. Alright. What are we doing here? Doing some really light upright rows. Upright rows, baby. Here we go. Finland style. Oh yeah. Oh yeah. Rock and roll time, baby. Rock and roll. This is growing material here.
get Hugh style, baby. Yeah. Good job. Taas vierähti sellainen mukava. Mitäköhän siinä olisi mennyt? 2.5 tuntia. Aika hauskasti silleen, mä tein ekaksi itse pohkeet ja rintaa ja sitten mun piti vielä jotain yhden melko tunnetun bodarin läppäriä vähän säätää siinä ja sitten Dave ilmestyi ja sen kanssa tehtiin ihan huolella olkapäitä ja mä otin vielä loppuun siihen vähän ojentajia ja siinä on taas vierähtämässä 2.5 tuntia, mutta tää on hemmetin siistiä. Silleen vähän voi poiketa omasta rutiinista, kun pääsee vähän kokeilemaan eri systeemeitä eri tyyppien kanssa treenaamista. Toikin on tollanen 90-luvun huippubodari, muistan se aika hyvin silloin, niin kuin, että se aina kolkutteli sitä pro-korttisijaa niin kuin Nationalsissa ja USA Championshipsissa sun muissa. Hemmetin mukava tyyppi. Katsoo, jos saadaan vielä jotain treenejä sen kanssa vedettyä, mutta silleen jalat tehty ja olkapäät. Kyllähän tässä vielä ehtii, jos vaan aikataulut sopii yhtään. Nyt voisi lähteä pimeällä polkemaan kohti Marinaa ja vähän syömään jotain.